tahtia. Ai ja. Mä en oo mitään. Niin, jos ne on vähän siitannut sellainen, onks niin semmonen vammainen kuminauha tekoäly, niin jotakin vammaisesta? No ei mun mielestä, niillä on vaan turva päällä vai? Ai joo, se on aika tyhmä. Joo, se on niin se oli niinku toi pinstripe oli vanhassa pelissä defaulttina niinku speed character. Nyt se ei ollutkaan niinku. Nyt mä en osaa yhtään näitä mappeja ainakaan. Step up your game. Mä oon bossissa töissä. Tää on aika pitkä tavata se, mutta tää on varmaan vähän niinku jo se lataa enemmän. Ei mitään, ei ole mitä mennä. Niin. Olen vähän netistä katsonut ehkä joskus gameplaytä tässä mappissa, mutta en mä tiedä yhtään muutenkin. Tässä on tämmöinen. Joulukielistä on ollut. Eikä. Hei. Oliko siinä muuten vanhassa klassisiksi kartta näkyy se? Se näkyy vaan niinku jossain, kun tässä ei ole tilaa näyttää sitä kato. Ei se nelinpelissä näkynyt muistaakseni. Sä näet vaan ton palkin, että missä ne sijaan äijät on. Niin. Toi on ainakin tehty nopeammaksi toi varppipallo. Joo, se on ihan siellä. Nyt mä oon niinku aika dirtbaggerin tässä. Ihan pimeänä. Vaikeudella vai? Oho, trappi luku, jee jee, kiitos. On meidän. Koko ajan aseet. Ei oo totta. Totta. Wow, mäkin lensin sinne. Mä sain aika paljon sakkia kiinni melkein tossa. Niin mä oon tekee vika. Mä oon vika. Nyt mä aloin vähän nähdä, tajuta, että mitä tässä voi tehdä tässä kohdissa. Oi, tuuli. Mitä?
Jokerin kuulle. Oh! Tää on aina kyllä toi räppi kuulu tässä. Se yli ei voi tulla. Mä en ihan se vaan pelkkää sijasti. Seitsemänneksi. Oho, ei ollut, niinku noin meni aika hyvin kuin tuolla. The fuck? Tää on ei tuttu mappi. Kyllä tässä vähän pääsi niinku loppu, tässä loppu vähän hyvin. Se et mihin pitää kääntiä jyrkisiin. Siinä on näköjään, sillä on vähän chanssiä, että mistä sä voit mennä tuolla. Ykköspelissä huono, kun tätä ei saanut monin pelissä tavallaan pienessä. Ei niin saanut. Tää oli just hyvä moppi siinä. Tai siis, tää oli vissiin liian monimutkainen tai iso, se ei pysty. Nihkeetä, että mä saan pommia ja sit mä lennä kuiluun suoraan. Oh shit! Ha ha.
Mulla on ihan sairaan hyvä tilanne. Sitten... Oppa, mulla menee tosi huolesti tää. Mä jotenkin ajan ohi kaikista noista turpoista. Mä oon ihan selvästi niin, mutta... Joo, tää näkyy, tässä voi kaikki muu. Kaikki alkoi siitä, kun tuli kello ja mä tippuin kuulua. Siis tää, mun mielestä tää teillä on kaikki kiva, kun mä olisin mun pelaajan. Tälleen. Dinosaurus maakin sit varmaan kertsaa siellä. Niin on. Sekä kolmas. Nyt se just kertoo. Ai sulla sen takia toi haamo, kun se kuvastaa sitä sun pelin nimeä. Eikä nopulla. Tai joku munapää jostain. Ei, totta. Jos se joku oikka, niin mä näen sen, mutta en mä saa mennä siitä. Kokeile. Kello tulee paljon. Ei!
totta. Oikeesti täällä nyt ihan pohjaa. Putosin taas tänne. Vau, wow, mitä ihmettä oikeesti. Vähän vaikka mä saisin kuinka monta akupakuuta. Onks muuten maalis? Oho. Mä menin ohi josta. Onks helppoa? Kyllä mä karkeen. Mä oon pelattu vähän enemmän. Tanssi on pelannut pari viimeistä päivää, hakannut tätä. Kyllä osaa, on ikinä pelannut tätä Mikä tää pitää makkeri? Jos naiset puhuu kerran. Ah, tää. Tää mä tiedän. Toi tyttö botti on näköjään, sillä on laittu enemmän kykyä. Kaksi kertaa muosu tai ohjus ja sitten kolme asiaa. Mä lensin ihan samaa mestaa taas kuin viime kerralla. Samoin pommin on. Maaginen juttu tossa kuopassa. Se on jäänyt se siihen ikään. Mä en muista, mitä vanhoja tässä on.
Älkää niitä pommeja. Kyllä tässä joo. On se jännä, miten noi tiimit menee vaan muodi. Onko se jotenkin silleen, että noin ikat kerroksella, että jotenkin se peli muuttuu? Se kaava muuttuu. Kato. Mä äänellä näitä on jo tuolla aina joku tommonen... Niin kuin... Mä mietin, että onko se tässä pelissä jotenkin tehty, että botit niitä tulee älykkään. Varmaan neljä on enemmän. Eeppinen lentokassi. En ole ollut sen tai ihan viimaisen. Ei! Ei, että totta. Nehre kuulee se. Mulla jäi ilman nää niin käytettiin, että mihin mennään pistämään. Nehän opetit, että se on niin kuin... Ehkä se opettaa sitä vähän, se on se opettaa. Äidillä on noin koirat, missä se on tärkeä. Malli käyttää sitä. Ne valkoiset karkit maistuu hyvältä. Silloin jotakin asettaa maalla. Ei, mä otan yhden talon. Mä ikinä syö aikaisemmin tommoseen. Ruukin kävi samanlainen. Jäi autoalle. Tuotti Ruben. Jee, potteja siellä. Siis on Ruben sitten vaan arkkoilla. Se on Venäjän tuontikoira. En mä tiedä. Jos me otetaan niitä vanhoja mappeja, niin osaakaan ne sitten meille ei ole mitään. Kaikille äänet. Ja sitten ne hävii. Kattilakin palatiin. Meillä on myös se vanhempi koira, se tuli meidän viikkoa. Tämä on joku toinen, joku semmoinen kukulti. Semmoinen nuori pariskunta. Ja... No, mitä meillä on vietetty? Kun me lähdettiin taas toiselle koiralle kaveria, niin se sanoi, että kun se jäi yksin, niin se tullut paikkoja. Niin, joo. Tässäkin on yksin, toi äsken näette. Joo, ihan vaikkea. Otetaan tän jälkeen joku semmonen tutut. Okei. Tai plus 10% tarkoittaa. Ja meillä on ainoastaan sitä lisästä, kun tuo loppuisi. Saa kolme. Häh? Saa bonusta siihen, että saa jotain uutta kamaa. No joo, mitä sitä on? Pitäisi olla silleen, että nelipeli saa enemmän niitä. Niin, se voisi olla aika jees. Sitten, joo, se vaan keski kesäkevään oli yhdessä ulkona, mä kuin ei, ja sitten äkkiä juoksuhulkki alkaa, ja sitten olisi, siis jo silloin juoksuhulkki, mutta ulkona, että ei, niin mä pietin sitä. Kaksi kertaa astuin ja sitten budjetti on tehty. Kiva. Samassa läjässä kielkeen. Ohella ja pommilla, niin johan lähtee. Tämä on tähän haluaa tehdä.
viimeisenä. Se on Kouvolatta, Kentänsaari, Pekäsalanta. Ja Niina ei. Taas meidän junaa. Ei, haloo. PR Saks. Kato millainen kuoppa on mulla. Mikä tää on? Mikä kuoppa? Ai tommonen, wrong way vai? No tää on vähän suuta. Saan pelattu tää. Mikäs kuvakulma mulla oikein on? Miks tää on jumissa tälleen? Ja muut oli tälleen. Miten mä voin tajuta? Miten mä voin niinku nähdä, et mihin mä ajan? Oliko toi tästä junasta vai? Joo, se, niinku, se jäi niinku siihen katskeen ja moriin. Wow. Niinku, miten mä voin tajuta, mihin mun pitää mennä? Aika kaukaa näyttää niinku kamero. Miten mä painaa tätä näppäin? Miten mä pystyn? Hiposu näppäin. Miten mä pystyn nähdä mihin mä menen? Mä en näy yhtään missä. Oot sä toi vasen alla kun meni? Mä oon jo, mä oon toi 8. Pään R2. R2. Onhan. Ja niinku, se on niinku kameraa jumissa. Eli mä en pysty tehdä mun. Mä en näy yhtään missä mä oon. Noni. Aika roskaa. Tosta pitäis niinku... Mulkia jumi. Niin. Hyvä, sulla oikeestaan... Ei, todellista. Niinku... Niinku... Toi on niinku oikeesti joku bugi. Niinku, et... Jos se tulee vaan elinpelillä, niin et se... Siis huppuu. Eikä anta jäädä junaa alla. Joo, mulki tuli. Kamera jää jumiin muuten johonkin laattaa. Ne oli vapaana. Häviä tuli se. Taas. Miten voi olla näin paljon etumattua? Miten sä pääsit pois tästä kameratilasta? Mä ajoin vaan johonkin kuutiaiseen. Niin sä ajelet johonkin kuutiaiseen. Otitte osaa tätä mappia jostain. Aika ammitys. Kyllä aika kuvattu ainakin proofia, että se kamera voi ihan laattaa. Mä en päässyt tästä pidempään. Miten mä tiedän, kato? Tai joku bugi on. No niin, jääkää se taas jummiis, että... Kyllä se jää. Eli niinku, nyt se ei ollu yhtään niin kauan tyyli. Mä heitin melkein kierroksen jonkun viimeisen. Yeah. Mä näytän kameralle, että tässä on medieviin ja sitten tässä... Tätä me pelataan nitrofuelet. Onks tää nitrofuel? Niin toinen se mitä pelataan. Ai sulla on tää trilogi. No siinä on kato tämmönenkin. Ottaa tahteen, siinä voit käyttää sitä kettoria. Se on tosi PC-llä kyllä kaulattu. Se on tosi hyvä, se on luun. Ehkä se, en tiedä, eikö se jumi sen takia, että se... Ai se on sen takia varmaan voi jäädä jumi sen takia. Onko tää on liian tuttu, tai tää on vielä niin on. Tässä täytyy kuitenkin kauppaa.
Mikä tää on? Onks tää Tiger Bird? Se on hyvä, että voi vaihtaa niin kuin sanoin, sitä kontrollimoodia, vaikka ei tarvitse olla tiettyä hahmoa. Ei kai, että se väistelee toi. Eesohjelma väistelee ne kuulat. Se on hyvä, että on mirror-moodikin. Mitä se tekee? Se tekee niin kuin semmoisen niin kuin päinvastaisen kuvakulman siihen mappiin. Että, niin kuin